retro. Hyy. Kaavassakin vihreä. Osittain. Kymiringin uusi omistaja. Onneksi alkoi ostettu jo rara. Valitettavasti koti, että... 33 astetta näyttää. Riinkitä. Pyysi. Ei tuu. Ei tuu nyt. Vai tuleeko? Ei tuu. Ui vittu, et sä voit pojaa tää. Meikälä vähän yllätty. Perkele. Mä edes kattonut tot mutkaa, niin pelästyy, kun sä taittaa sinne. Varmaan vaan, kun päästään tonne, niin... Parempi pitohan tässä, kuin meikälän sen takia. Ootsä Mikko ollut aikaisemmin merkkyys? Oon, kerran. Mitä helvettä? Ja kyllä sanoa, että takapenkillä ei ole ihan yhtä hyvät sivuttaiset tuet kuin siellä eessä varmaan. Nää ei ole oikein sporttipenkit nää takapenkit. Meinaaks vähän heittää sieltä? Meinaa vähän liukuttaa. Siellä on jotain porukkaa perkeleessä ja se on kallio siellä.
siitä, niin siellä oli joku mamma, joka pyllisteli siellä. Joo, niin oli se joogas. Katsottiin, että mitä se oikein siellä vetää joogaa. Nyt lähtee eka aikakerrassa. Mä katson laitoin ton race chrono ja ton oma GPS mukaan, niin nähdään tosi tarkkaan tätä. Tada! 56 oli. Hyvä taitto sisään. Jumalauta. En oo ihan varma, mutta näytti vissi siltä, että nyt mentiin satasta läpi, kun koko mutka, mikä oli tavatekin. Viimeinen kolmannes tästä radasta näkee. Nyt lähtee. Mokasin. Siinä olisi tullut hyvä kierros aika. Paljon se oli nyt? No nyt on 229.1. Tää oli sun rataennätys silti, vaikka oltiin kolme päin. Niin. Ja siellä mokasit ton lähen tuolta, että sit ois varmaan 2 sekuntia saanut vielä pois. Ensi kerran vielä muks mukaan. Niin, ei viestää täällä. Koko pere nyt mukaan. Nyt mä otan sit joutuu. Ja. Onneksi lähdettiin mukaan, niin taas parasit aikaa. Myös kerkäs ennen meitä tänne. Mikäs kaudekainen sielu? No niin, mitkä se on tunnelma? Helvetin hyvät. Helvetin hyvät. Nyt laitetaan auto paskaksi. Tää on todistaja kyytä. Aina täältä hitaammin mennä tosta ikään. Juhu. Nyt ajetaan nätisti toi maalisuora ja sit lähtee ykkösmutkas vasta nopealle kierrokselle. Joo. Öljylämpökin on just sopivasti. Joo. Ehkä 120 vauhtia. Nyt tulee Porsche ohi just samaan aikaan, mutta ei se mitään. Tää sit sai perään. Joo. 120 ja
morsia jaloissaan. Niin. Pilaa yön ajan. Rengas meni. Eihän. Joo. Vaihelaatikko. Mikä meni? Ei varmaan pysty nousta nyt. Oi vittu. Se on jäätävä vissiin tähän näin. Joo. Voi vittu, mitähän tapahtuu? Miksi ei mene vaihe sisään? No näin. En mä tiedä vissiin missä se vaan vaihe missä. Annetaanko noitten mennä? Joo. Jotain haisee. Ei tää vaihelaatikko ei toimi. Kytkin haisee. Eiks haise? No, katsotaan tuliks öljyjälkiä siihen, niin uskaltaaks tän ajaa takaisin. Kytki. Siksi mä en saa uutta vaihetta sisään, kun se kytkin ei vapaudu kunnolla. Tää on ihan paska idea. Joo, kytkin saa. Ajattava varikolle. Joo, mä ajattelin, että vaihelaatikko kun ei mennyt seuraava sisään, mutta kytkin ei enää pidä, se ei niinku anna mun... Kun sanottiin, että se Porsche on nyt eessä, kun piti kikkailla siinä, niin... Vittu, kun me saa vaihdettua pienempää tällä näin. Vähän rahisee ja rohisee. Se on radio. Sen saa pois päältä. Oi vittu. Eikä sitä lopettaa kuvaamisen. Tosta.